Eli tämä on periaatteessa sama esitys, jonka mä esitin eilen Itämeri-ohjelman osalta, koska tämä meidän vastinrahoitusjärjestelmä on aivan samantyyppinen ja eroaa tosiaan tästä järjestelmästä, joka meillä on nykyään tuossa Interreg Europeissa, että näissä kahdessa ohjelmassa me ensin tehdään tämmöinen rahoitussitoumuspäätös, ja jos hanke hyväksytään, niin tehdään tämä lopullinen rahoituspäätös, kun taas Interreg Europeissa ei ole tätä sitoumusvaihetta enää nykyään. Ihan ne erot tässä nyt verrattuna tuohon eiliseen on tietysti se, että kun Itämeren ohjelmassa vaaditaan Suomessa noin 25% budjetista niin kuin kansallista rahoitusta, niin tässä on 35, eli vähän suurempi osuus, eli EU-rahoitusosuus on Suomen osalta normaalisti 65% ja kansallinen 35. Ja kuten eilenkin todettiin, niin tämä 35%, se voi olla julkista tai yksityistä kansallista suomalaista rahoitusta, ja eräät valtionvirastot ja laitokset voisivat myös niin kuin käyttää omaa toimintamenon määrärahojaan. Muun muassa Luke, luonnonvarakeskus, on aika paljon mukana ja varmaan käyttää näitä omia rahoitusvarojaan. Ja sitten lisäksi tulee tämä meidän erityinen valtion vastinrahoitus, joka on tämmöinen erikoisuus Suomen osalta. Muissa maissa ei ole vastaavasti varattu, tai valtio ei ole varannut varoja budjetissa tämän tarvittavan kansallisen vastinrahoituksen tai kansallisen osuuden kattamiseksi, mutta meillä siis on. Ja tämä rahoitus on nyt jo elinkeinoministeriön budjetilla. Sitä haetaan tässä tapauksessa meiltä. Ja kuten mä sanoin, niin me tehdään ensin tämmöinen ehdollinen rahoitussitoumus ennen hankkeen varsinaista jättämistä ohjelmaan, jossa me luvataan, että jos hanke hyväksytään, niin sitten me rahoitetaan niin kuin tällä lupaamalla summalla. Ellei hanketta hyväksytä, tämä meidän niin kuin lupaumus, sitoumus purkautuu ja sitten rahat käytetään sitten taas seuraavalla kerralla toisiin hankkeisiin. Jos hanke hyväksytään, niin sen jälkeen kun hanke on tehnyt tämän muodollisen rahoitussopimuksen, EU-rahoitussopimuksen hallintoviranomaisen kanssa, niin sen jälkeen tehdään tämä kansallisen rahoituksen lopullinen päätös. Ja aivan kuten eilen totesin, niin siis tätä rahoitusta voi hakea niin suomalaiset hankepartnerit, yksi hakija per hanke. Jos on useampia suomalaisia kumppaneita hankkeessa, niin yksi hakee kaikkien puolesta. Ja tässä pätee myös nämä meidän rahoitusosuus tästä kansallisesta osuudesta on 70%, eli jos saatte 65% ohjelmasta rahoitusta ja me myönnetään sitten vielä 70% tästä 35, niin julkiset rahoittajat on tässä vaiheessa jo niin kuin sitoutunut rahoittamaan, paljon se tekee 89,5%, että suunnilleen vähän päälle 10% jää niin kuin sitten vielä haettavaksi tai niin kuin koottavaksi joko omista rahoituslähteistä tai jos joku muu on halukas siihen satsaamaan. Ja nämä minimi- ja enimmäissummat per hanke on samoja kuin Itämeren ohjelmassa, ja tässä ohjelmassa ei ole vastoin kuin Itämeren ohjelmassa ollut tämmöistä porrastusta, että yleensä voitte niin kuin hakea 200 000, jos teidän hanke on sen tyyppinen, että tosiaan tarvitsette niin paljon, niin se on mahdollista saada. Ja sitten nämä päivämäärät, jotka nyt sitten tietysti eroaa niistä eilen esitettyistä, niin kuin tässä tuli esille, niin tämä neljäs haku avataan 1.5. ja heti seuraavalla viikolla, 2.–6. mä en osaa nyt sanoa tarkkaa päivää, niin laitetaan meidän nämä päivitetyt hakuohjeet
sekä ministeriön että ohjelman kotisivuille. Ne on varmaan hyvä etsiä sieltä ohjelman kotisivuilta, ei tarvitse kauheasti etsiäkään, ne löytyy hyvin helposti sieltä, koska meidän ministeriön omat kotisivut on niin kuin yleensä aina niin kuin rakenteilla tai muutettavina, niin sieltä on vaikeampi löytää. Tämä deadline, näin mä nyt on jo tässä vaiheessa ajatellut, tämän kansallisen vastinrahoituksen haun deadline olisi 1. päivä syyskuuta, eli heti kesän loppuessa. Ja sitten tehdään päätökset noin muutaman viikon kuluttua, eli saatte niin kuin päätöksen tuossa syyskuun puolivälissä, ja tämä deadline tämän varsinaisen hakemuksen jättämisen sihteeristöön hän oli syyskuun lopussa, että teillä on sitten vielä pari viikkoa, jos jostain syystä ette saiskaan meidän sitoumusta, niin pari viikkoa aikaa pohtia, että mitä nyt tehdään, kun ei saatu sitoumusta, mutta voisin sanoa näin, että se on aika varma, että saatte, jos hanke istuu niin kuin ohjelmaan voi sanoa, että hyvin harvoin näillä kolmella ensimmäisellä hakukierroksella kaikki, jotka on hakenut vastinrahoitusta, on myös saanut niin kuin tämmöisen sitoumuksen. Kaikki ei kyllä ole hyväksytty sitten, että on purkautunut näitä hakemuksia. Eli tämä lyhyesti näin. Meillä on vähän aikaa myös kysymyksiin, mutta mä voin ensin ehkä, minulla oli joku mahtava ajatus tässä, niin ehkä yksi semmoinen lisäkommentti vielä. Paula mainitsi tästä, että on mahdollista tietysti, että on kumppaneita ohjelma-alueen ulkopuolelta. Erityisesti on todettu, että me tällä ohjelmakaudella haluttaisiin vähän aktivoida venäläisiä ja kanadalaisia kumppaneita. Nyt toistaiseksi näissä hankkeissa, jotka on hyväksytty, niin yhdessä hankkeessa on venäläinen kumppani, ja muistaakseni 2 tai 3 on kanadalainen kumppani. Ja tämä venäläisten kumppaneiden vähyys johti siihen, että me just pohdittiin edellisessä seurantakomiteakokouksessa, että miten sitä voidaan aktivoida, ja se on yksi syy siihen, että ohjelman pääsihteeri on tänään Pietarissa myös niin kuin kertomassa tästä ohjelmasta venäläisille toimijoille. Katsotaan, että johtaako tämä mihinkään. Venäläisille toimijoillehan ei ole mitään semmoista niin kuin automaattista rahoitusratkaisua, vaan se pitää sitten löytyä jollain tavalla. Ja muistaakseni tämä yksi venäläinen toimija, joka on mukana, se on niin kuin valtiollinen organisaatio, niin käyttää niin kuin sitten omaa rahoitusta osallistumiseensa. Ja tämä yksi tämmöinen erityinen piirre tässä ohjelmassa on, että tässä on paljon ei-jäsenmaita mukana, niin kuin olette huomannut, on Norja, Islanti, Färsaaret, Grönlanti, kaikki nämä maat on osoittanut omaa niin kuin rahoitusta ohjelman etukäteen ohjelman toteuttamiseen, ja varsinkin Grönlanti ja Färsaaret on pystynyt osoittamaan hyvin vähän rahoitusta, se riittää niin kuin ehkä osallistumiseen vaan muutamaan hankkeeseen, ja jo tässä vaiheessa ne on käyttänyt suurimman osan tästä rahoituksesta, ja parhaillaan keskustellaan vähän, että voiko niin kuin lisätä tätä panostusta. Myös Islannissa on käytetty aika suuri osa tästä rahoituksesta, koska islantilaiset osallistuivat hyvin aktiivisesti ensimmäiseen hakukierrokseen. Jos käy näin, että meillä on vielä muutama haku jäljellä, ja nämä jotkut maat on oikeastaan niin kuin käyttänyt jo omat niin kuin rahoitusmahdollisuutensa, niin yksi ratkaisumahdollisuus on se, että näissä ohjelmissahan voidaan käyttää tätä EAKR-rahoitusta, joka on osoitettu jäsenmaille, niin sitä voidaan käyttää myös niin kuin ohjelma-alueen ulkopuolella määrätyn rajoituksiin. Enintään 20% rahoituksesta voidaan osoittaa ulkopuolelle, ja me jo linjattiin edellisessä kokouksessa, että mahdollisesti tätä mahdollisuutta voidaan käyttää Grönlannin ja Färsaarten osalta, jos ei heillä itsellään ole rahoitusta ja halutaan nimenomaan mukaan tämmöinen partneri, niin sille voidaan mahdollisesti osoittaa sitten tätä EAK-rahoitusta. Se on aina tämmöinen hankekohtainen päätös, että tehdään tämmöinen eräänlainen niin kuin poikkeus normaalijärjestelyistä.
Mulla ei ollut tähän muuta, mutta onko kysymyksiä? Oikeastaan Piala on aina kysymyksiä, mutta sulla ei ole tänään. Ja hyvä. Ole hyvä. Joo. Tuo. Siis tämä sitoumusjärjestely, se on tässä Itämeri-ohjelmassa ja tässä Pohjoisen periferian ohjelmassa. Inter-Europeissa ei ole, joo. Se on. Siinä on syy, mitä varten aikaisemmin oli Inter-Europeissa, tai sen edeltäjässä Interreg 4C:ssä oli samanlainen tämmöinen, ensin tämmöinen sitoumus ja sitten. Mutta kun nämä summat on aika pieniä Inter-Europeissa ja niin katsottiin, että me uskalletaan niin kuin luvata niin kuin etukäteen, että ne suomalaiset hankkeet, jotka hyväksytään, voi saada suomalaista rahoitusta, niin luovuttiin. Tämähän on vähän tämmöisen tarkistus meidän puolelta, että me tiedetään, kuinka paljon me ollaan luvattu, ja meillä on niin kuin omat niin kuin määrärahakehykset, ja tämä niin kuin on vähän semmoinen varmistus meidän puolella, että ei vahingossa luvata enemmän kuin meillä on mahdollisuuksia. Mutta tuossa Inter-Europeissa ne summat on niin pieniä, että tämä vaara ei ole kovin suuri.